Ilmarilainen tammovarsa, joka arvosteltiin juoksijana. Maija Korpiinvaara Kauniaisista on kasvattaja ja Susanna Multamäki Viidin Nummelosta omistaa tämän 142 senttiä säältä, 146 lautaselta, korkean varsan, tyydyttävä tyyppi, raskastyyppinen, 6 pistettä, syvä avorunko, leveä kaula, matala säkä, kantava lanne, kapeat reisiliakset ja rungosta 7 pistettä, kuivat hyväasentoiset jalat, 8 pistettä, kookkaat kaviot, etukaviot, hieman koverot, 7 pistettä, suorat säännölliset käyntiliikkeet, hyvä yliastunta, 8 pistettä, etualkoilikin hieman välineen, taka-alkoilikin suoraan matalaa ravi joukosta tuli vain 6 pistettä. Hyvä jalkainen ja hyvä käyntinen tammavarsa, joka saa hyvän 3. palkinnon, eli 3+ palkinnon. Susanna Multamäki omistaa tämän hyväkäyntisen varsan. Onneksi olkoon.